Huomenta vaan kaikille sitten. Ja se olisi sitten hei. Toinen päivä vasta. Vuotta 24 ja mennään toista päivää vasta. Mennään sitten oikein runsaasti. Eli toista päivää mennään. Mennään toista päivää sitten. Aapeli, niin pari terveisiä. Ja toi on lusittu. Toi nyt on nyt lähti arkiset aherrukset. Jos olisi sitten heti tämän vuoden alkuun tulee talistetintti kuvaan. Sitten kuviin tuli talitintti heti sitten. Sitten heti tuli kuvaan sitten ja sellaista Nesvertua tää lenteleekin sitten heti, että semmoista. Ja sitten mä otan tästä heti aamulääkkeet täältä. Näin tossa justiin unta, että mä kiipesin semmosen niin kuin se oli niinku vähän niinku lasitettu se juttu, tai vähän niinku lasia siinä, ja sitten oli semmoset metallit, ja siinä oli, että siinä pystyi kävelee, ja sitten oli, voi olla ehkä istuinpaikkojakin, tai oli, niin kävelin semmoista siltaa koko ajan semmoista korkealla, ja vettä oli alla, ja sitten oli semmoinen pitkä hiekkainen tie, sieltä tuli porukkaa hevosella, autolla, niin joku tuli autolla ja ajoi hevosen ja ihmisen päälle sillä, että se törttäisi sitä, sillä, että se osui siihen, mutta se ei onneksi tapahtunut mitään pahasti. Mä katsoin, että porukkaa tuli, ja sitten sillä käveltiin siinä. Sitten yhtäkkiä mä huomasin siinä, ennen kuin mä heräsin, niin että missä minun älykello on? Se oli sellainen, mulla oli sellainen punainen. Mä muistan, että mulla oli sellainen punainen älykello. Rannekin oli punainen, ja se koko kello-osuus oli punainen. Niin mä ihmettelin, että missä. Sitten mä löysin jotain, jonkun kellon sieltä. Sitten yksikin löysi kellon sitä maasta. Jännä. Mä rupesin ihmettelemään, missä, ja sitten se yksi sanoi, että kuvaa vaan video. Mä ajattelin, että mä kuvaan videoa, että mä siellä meen. Mä ajattelin, että mä tupetan sieltä videoa. Mutta sitten mun älykello oli mennyt johonkin. Sitä mä etsin. Ja sitten yhtäkkiä mä heräsinkin sitten, että mitä hittoa täällä tapahtuu. Huomaatte taustalla meikäläisen juomatölkit. Rivin tässä näin näitä tölkkejä. Ne on niitä viime vuotisia. Silloin kun mulla ei ollut vielä limulakkoa, niin ne ei ole sitä limulakolta vielä. Ne on viime vuotisia. Tänne jäi tämmönen yksi sankari jäi juomatta. Ja sitten jäi tämä juomatta, tämä bommakki. Mut kun ei voi juoda, kun on lakossa. Ei voi juoda. Eikä voi syödä tällaisiakään. Suklaita. Oon maistanut, mutta ei voi syödä. Niitä on maistettu ennen tammikuun alkua. Niitä on maistettu. Nyt kun se tammikuu on tässä käsillä, niin on ennen sitä maistettu. Ennen sitä. No ennen sitä maistettu. Joo, no ennen sitä maistettu noin libu, ei kun noin suklaatkin. Joo, ihan mukavasti lähtenyt tää, että mulla ei nyt tee mitään limuja mieli. Limuja lähtee vetelemään naamariin, että kun naparuskaa, niin ei tee mieli. Eikä tee suklaata, kun mä oon syönyt suklaata. Nyt joulukuussa söin suklaata siihen malliin enemmän kuin laki sallii. Mä oon niin hirveästi syönyt suklaata, että sinä kyllä heikkoja hirvittää, kun jos joku tietäisi paljon, mä oon suklaata syönyt. Mä oon sen verran suklaata syönyt sitten, että jos joku tietää sen pandan, semmoisen joulusuklaata, mitä saa kympillä, niitä semmoisia joulusuklaata, missä on kaksi sellaista niinku rasiaa, tai erilaisia suklaita. Niin mä oon yhden, mä oon melkein kaksi semmoista kokonaista, ei kun kaksi, mä oon kyllä kaksi semmoista kokonaista vetänyt naamariin. Kaksi sellaista ainakin.
Ja sukulat on muutenkin on vetänyt siihen malliin naamari, että kyllä nyt heikkoja hirvittää. No, mutta ei siitä suklaan syönnistä, vaan tästä. Tässä lukee tämmönen iso. Tää on tietokoneella tehty. Hei Niilo 22, ja pitää lukea videolla. Tässä sulle vuoden ensimmäinen lahjoitus pussukka. Pussukassa on tiski altaan järjestelmä. Saippua pumpputimella. Niin kelpaa äiteen pestä käsiä. Muistahan ottaa Starbucks kahvit reippaudesta. Vuoden viimeisin herkutteluihin on vielä Paavo pesustesieniste. Sipsejä sopii tiskaamiseen kuten pesusieni. Oikein mukavaa ja railakasta, tipatonta tammikuuta. Nähdään ensi vuonna uusien pussukoiden merkeissä. Kiitos vaan. Ja toivoo kettu. Kiitoksia vaan nyt sitten. Kiitoksia nyt sitten vaan, että mitä tältä sitten tulee. Tuli pussukassa sitten. No eihän täällä ole kuin tämmönen. Pussukassa oli miesten Dove Drollo, ettei paska haise. Ja sitten oli tää pumpustin, saippua pumpustin. Niin pistet, onks tää nyt semmonen, että mihin tää sitten, mistä tää sitten, tää on koti. Pesualtaan, tai joku pesualtaan järjestelmä. Pesuautomaatteja. Miten tässä tää pumputtaja sitten toimii? Mihin tänne laitetaan se saippuasysteemi? Kun tää on tällainen, mulla ei ole hajukaan tästä pesupumputtajasta. Et miten tästä otetaan se, miten tähän laitetaan se sitten se. Et miten tää niinku sitten toimii? Tää on maahan. Jaa. Maahantuoja tää on kärkkäinen. Tää on kärkkäisen maahantuoja. Ai tää on kärkkäiseltä hommattu. Okei. Mä en tiedä tästä tämmöisestä. Tää on ihan siistin näköinen, mutta mä en tällaisesta tiedä. Et miten tää pumputtaa sitten? Miten se pumputtaa? Sitten sieltä tulee PC:lle Acton Bard. Kuusinappinen PC-ohjain. Kuusinappinen PC-ohjain. Nyt rupeeko tavarat kutku? Joku rupee meikäsen nenää kutkuttaa nyt siihen malliin. Oliko, mikä pöly siellä, mikä pöly pölystä tulee nenään, kun oikein kutkuttaa nenää? Ah. Mun on nenätkin niin tukossa, että ei ole mitään rajaa. Mä oon huomannut, että olen huomannut, että minun sängyn alla on pölyä, kun nenä on tukossa. Mut heti kun mä siivoon, niin se aukee. Se aukee, jos mä imuroin, niin se aukee. Heti kun mä imuroin, niin nenä aukee, niin että hengitys kulkee paremmin. Ettei se oo tukossa. Näin se menee. Täällä olisi tämmönen. Mitä hittoa tässä nyt tapahtuu? Tää onkin tämmönen. Ei tää ollutkaan semmonen PC-ohjaaja, mitä mä ajattelin. Ei tää mikään USB-PC-ohjaaja. Kattokaa nyt. Ei ole USB. En voi käyttää. Ja sitten tästä ohjaimesta puuttuu. Sitten tästä ohjaimesta tuossa päällä. Kattokaa nyt. Vai mistä se tulee? Saanko mä sen tosta?
Niinku tuolta mä sen saan. Noni, mä sain sen tuolta. Tuolta otettua. Tähän ohjaimeen tän. Peukalostetatti homman tohon ohjaimeen kiinni. Noi. Mutta on kyllä niin jäykkä tää. Saiktik P220 on kyllä niin on niin kyllä omituinen ohjain kyllä kädessä, että ja tää on tää Eihän täs... Hitto, tää on ihan... Miten tää on näin? Miten tää on niin ihmeellinen? Nyt se meni tuonne pohjaan sitten, mutta on tää kyllä niin ihmeellinen ohjaaja, että ei tällä oikein meikäläinen voi pelailla tällä ohjaimella. Mitään action-pelejä tai mitään tietokonepelejä ohjaa tällä. Ei tää ollutkaan USB-ohjaaja. Ei meikäläinen pelaile tällä. Kun on ohjaimen, tämä on tämmönen, haista, tää pää on ihan perisestä. Ei sillä, sori vaan kerinkäyttä, mutta ei sillä ohjaimella mitään tee, kun ohjain ei ole USB. Ohjain ei ole USB, niin ei sillä oikein rullata näppärästi, joo. En tiedä sitten, kelle tää kelpaa, mutta ei ainakaan meikäläisen pelailuihin. Ja vielä ei ole suomenkieliset ohjeekaan edes, että on kyllä semmonen, että kyllä heikkoina hirvittää, mikä ohjain. Semmoinen. Sitten tuli niitä reippauksista tämmösiä, tekeekö ne ole mitään. Ja sitten on kirja, on Dr. Philipin kirja, tuli. Joku sakuti, ei tällaisella tee mitään. Semmonen tuli. Onks tää ihan uusi? Tää on aika lailla uusi taikinapyörä. Taikinapyörä. Me ei tehty niitä joulutaikinta. Niitä joulujuttuja, kun on taikinapyörä. Sitten on joku, kattokaa nyt. Fissaamari, joku hirveen vanha tommonen. Ja sitten tämmönen. Siinä oli kyllä, voi sanoa, että heikkoja hirvittää, kun sitä kattoo. Mitäs sitten tuli? Sitten mä laitoin tähän pussukkaan. Täällä oli jotain tämmösiä. Jotain Paavo Pesusieden snackseja. Jotain Paavo Pesusieden tämmösiä snackseja. Ja sitten täällä oli kaksi tällaista lapsille tarkoitettua elokuvaa. My Little Pony. Ja sitten on joku, mikä tää on sitten lapsille tarkoitettu tämmönen... Joku tämmönen elokuva, reippailuelokuva, en tiedä mikä elokuva tää on, mutta tämmöset tuli. My Little Pony ja elokuva, My Little Pony mä oon kattonut joskus, mutta tästä mä en tiedä yhtään mitään, mikä tää on sitten. Eräänä päivänä 14 pupua kulitettiin omassa kodissa pupumaata
ihmisten maailmaan täyttämään heille määrättyjä tehtäviä, jotka kaksi kuningatarta antoi pupujen saapuessa. He tapasivat tytön, Sopian ja ystävät heti. Sopia unelma on tulla Euroopan parhaaksi kodinhoitajaksi. Sopia pitää pupua piilossa kaikilta, jotta vanhemmiltaan, mutta asia paljastui ja kaikki huomaavat, että pupu ovat todellisia. Yhdessä he leipovat ihania makkupaloja ja jokainen hunnaa ja pupu leipoo oman erityiskakkunsa. Näin ne menee. Pupujen kanssa leivotaan. Pupujen kanssa leivotaan. Näin se menee. Puput leipoo ja sillä mennään. Jännittävä retki. Ja tää on vielä Hunajapupuset kakkonen. Että sellainen reippailu, semmonen lasten elokuva tuli, että semmoista. Ja vielä puhuu suomeakin, hitto, kun tää ois voinut olla, että on suomenkielinen tekstitys ja puhuu japania. Kyllä mä silloin tykkään, että jos on suomenkieliset tekstitykset ja puhutaan sitä japaniaa. Eikä mitään, että puhutaan saman tien suomea niin, että lähtee. Että ei mitään saman tien puhuta suomea, että ne puhuu. Se ei mun mielestä toimi, että nämä hahmot on japanilaisia hahmoja, piirtyhahmoja, ja ne puhuu suomea, niin se ei toimi. Se ei kertakaikkiaan toimi, se kuulostaa tosi semmoiselta, että se ei toimi. Suomen kieli puhuttuna ei tiettyihin piirrettyihin toimi, jos ei se ole suomalainen piirretty. Jos on ulkolaisesti, jos joku muu on piirretyn tehnyt ja se on tietyn näköinen piirretty, niin siihen ei sovi suomen kieli dupattuna, ei vaan toimi. Se on turha yrittää duppaa ulkolaisia piirrettyjä, kun se kuulostaa aika semmoiselta, se kuulostaa, että se on dupattu. Se ei toimi, jos ei se ole suomalainen piirretty. Sitten kun se on aito ja sit kun se on tehty, että se ei ole mikään ettei ole japanilaisesti tehtystä piirrettyä, niin kuin tämäkin on japanilaisesti tehty, nämä huomaa heti, että tämä on japania japanilaisesti tehty. Mikä tämä alkuperä on? Tekstitykset, ei tekstityksiä. Kuka tämän on tehnyt? Joo, tää on dupattu suomeksi. On dupattu. Kyllä. Kyllä se vaan niin on, että suomalaisen duppaaminen ei kuulosta, jos ulkolaisia piirrettyjä lähdetään duppaamaan, niin se ei vaan toimi. Ainakaan meikäläisen korvaan se, jos jollekin lapselle toimii, mutta minulle se ei toimi. Mä kuulostan heti, että ahaa, nyt on duppaukset menossa, ja se on, puhutaan päälle, kun ne puhuu ne hahmot, niin sen huomaa heti, että kun se liikuttaa suutaan se joku, joka puhuu, se piirretty hahmo, niin sen huomaa, että se menee sellainen. Vaikka se kuinka puhuisi suomea, niin se ei vaan meikäisen korvaan toimi. Ei sille voi mitään. Mutta en mä lähde siitä sanon sitä sen enempää. Että jos joku tykkää, että on puhutaan suomeksi, niin sitten tykkää, mutta minä en tykkää. Minä katsoisin sen alkuperäisellä japanin kielellä ja siinä olisi tekstitykset. Tai sitten ei olisi tekstitystä. Mutta ei millään suomen duppauksella. Mutta joo. Semmoiset systeemit tänne pörähti ja ei siitä sen enempää. Nyt mä rupean laittamaan kahvia tulille, että lähtee, että pääsen. Johan lähti paremmin hengityskulkeen, kun saadaan toi räkä pois, kun on nenät niin tuukossa, kun pölyä on. Pöly on taas
kertynyt sitten siihen malliin. Ajatelkaa sitä. Meikäinen ei ole kuukauteen siivonnut. Ei koko joulukuussa kunnolla siivonnut. Pikkusen imuroin pölyä pois joulukuun aikana. Mutta mä en koko kuukauteen kunnolla siivonnut. Ajatelkaa. En kunnolla siivonnut kuukauteen. Mut joo, mä rupean nyt laittaa ne kahvit itselleni ja katsotaas vielä tää tästä, mikä tää oli. Jaa. Mihin mä tällaisia laitan? Mihin mä tämmösiä voin käyttää? Mihin mä voin tämmösiä käyttää, tämmösiä patruunoja? Näitä on tässä jonkun verran näitä Starbursin kahvipatruunoita. Ei nää käy meikäläisen koneeseen, ei käy meikäläisen koneeseen nää tällaiset. Kattokaa nyt eroa. Tässä on vähän ero meikäläisen koneeseen verrattuna. Tää on Starbucksin tiettyjä kahvikoneen kapseli, tää on tiettyihin kapselikoneeseen nämä. Mutta tässä on meikäläisen kapselikoneeseen, niin on vähän eroja, on vähän eroja. Ja sitten kun tässä koneessa, tässä kapselissa ei ole mitään, tässä pienessä kapselissa ei ole mitään viivakoodia, niin kuin tässä kapselissa. Tossa on toi viivakoodi, se lukee ton viivakoodin tosta, se lukee ton viivakoodin. Tämä meikäläisen Nespresso-keitin lukee tämän viivakoodin tästä ympäriltä, ja sitten kun se on lukenut sen viivakoodin siitä, niin sitten se lukee sen tuolta altapäin, se viivakoodin sieltä alta, kun sieltä tulee reikä päälle, ja, niin sitten se lukee sen sieltä alta, se viivakoodi lukee sen sillä näppärästi, se viivakoodin sieltä, sen alta. Sieltä alta luetaan viivakoodi ja kahvi tulee sen mukaan, mitä tässä kapsalu tässä, mitä tässä on sitä kahvia, mitä tässä on kahvia tässä päällä, tässä ympärillä nytte, tai sisällä. Niin tämän verran sitä vettä tulee. Eli se laskee sen veden sen mukaan, mitä kahvia tuossa koneessa on, mutta sitten taas tuommoiset mokkamasterit ja tavalliset kahvinkeittimet, niin ne ei laske paljon sitä vettä tarvitaan. Nyt jos sä laitat sinne sen tietyn verran kahvipuruja siihen suoratin paperiin, kun sä laitat kahvia tähän näin. Tähän näin, kun laitat kahvia tähän suoratin pussiin, niin kahvin keitin ei pysty laskemaan sitä, paljon sulla on kahvia tämmöisessä suoratin pussissa. Ne ei pysty laskemaan, sun pitää itse laskea se, paljon sä tarvit vettä, kun sulla on tätä kahvia, tätä, paljon sulla on tätä, niin kun, paljon sä laitat tähän suoratin pussiin sitä kahvia, laitat tähän näin. Paljon sä tämmöiseen suoratin pussiin laitat sitä kahvia, niin sun pitää itse sitten laskea se. Paljon sä laitat vettä, että ei tule laihaa tai liian kitkerää kahvia, niin sun pitää itse osata laskea se oikea kahvivesisuhde. Mutta sit kun sä laitat, käytät tätä Nespressoa, niin sun ei tarvi mitään tietää, kun vettä... Nespressossa sun ei tarvitse tietää yhtään mitään, mutta kuin se, että sä laitat vaan vettä sinne sinne mistä se vesi otetaan, niin sinne vesi ja kone hoitaa sulle kahvit niin kuin sen pitää tulla. Sun ei tarvitse tietää yhtään mitään, laskea mitään vesiä, vaan sä pistät vaan sen, niin kuin. Ei tarvi yhtään tietää, että paljon sulla on kahvia siinä, että paljon sulla on vettä ja kahvia, niin kuin. Tällaisessa, niin sun ei tarvi yhtään miettiä sitä, että ahaa, nyt mulla on ton ja ton verran kahvia, laitan vettä tän ja tän verran, niin ei tarvi laskea yhtään mitään, sä vaan voit ihan laittaa sen veden ja kone hoitaa sulle kahvit oikeaoppisesti. Niin kun sen verran, kun sulla on kahvia, niin sen verran tulee vettä, eikä mitään tarvi laskea. Niin mä itse tykkään siitä, että ei tarvii rupea päässä laskea mitään vesiä, että paljon sanotat vettä ja paljon sanotat kahvipuruja. Niin tarvii sitä miettiä. Vaan se, että koneeseen vedet kahvikoneeseen päälle ja kahvi tulee. Mitään miettimättä, laskematta sitä yhtään mitään. Paljon se on mikäkin, paljon ainesosia. Ja mä tykkään itse siitä, että ei tarvii lähteä niin kuin, sekoilemaan.
tekemään yhtään sen mitään, kun pistää vaan kahvit tulille. Näin. Mutta joo, ei se ollut sen, ei siitä sen enempää, tulipahan nyt se sanottu aika voimakkaasti, jos joku luulee, kun mä sanon sen voimakkaasti ton asian, niin joku ottaa siitä kopin, että nyt se paasaa aika lailla, nyt se paasaa taas niin, että silmät ja suut täyteen se paasaa siellä. Taas paasattiin, ja taas tulee aamupökäle. Jonkun mielestä meikäläisen aamuvideot on aamupökäleitä, että aamupökäle tupsahtaa, koska tupsahtaa aamupökäle. Koska se aamupökäle tupsahtaa. Näin, koska se aamupökäle tupsahtaa. Mutta joo, jonkun mielestä se on aamupökäle ja ei siitä sen enempää. Mutta näin, tää on sitä arkista touhuumista. Mutta näin se menee. Mutta joo, mä en nyt rupee sen enempää, niin katsellaan sitten taas jossakin vaiheessa. Mutta nyt mä rupeen laittamaan kahvit tulille ja men pesee hampaatkin, saan kahvittelua. Kiitos nyt lahjoittaneille kaikista lahjoituksista, mitä tuli, mutta ei siitä sen enempää. Nyt on taikina pyöräkin sitten, mutta liian myöhään joulun meni jo. Ensi vuonna voidaan käyttää taikina pyörää sitten siihen, kun tehdään, että joulutorttuja kun tehdään, niin sitten voidaan käyttää tätä taikina pyörää siinä sitten. Ensi vuonna sitten uudestaan, tämän vuoden jouluna sitten. Katsotaan sitten 11 kuukauden päästä. Mutta ei siitä sen enempää. Näin se menee. Näin. Tai ei mun noi hillotkaan säily. En mä tiedä säilyykö mä ikäläisen hillotkaan niin pitkään täällä. Kuinka pitkään nämä hillot säilyy täällä jääkaapissa? No kyllähän ne säilyy 12.9 asti. 12.9. Kyllä ne säilyy ton verran. 12.9. 10.11. 12. Kyllä ne on 30.11. No 3 kuukautta olisi vanhoja sitten nämä. Niin nämä pitäisi syödä pois ennen kuin joulu tulee, niin pitäisi syödä pois ja ostaa uusia. Kun mä ostin näitä, näitä oli 3 kappaletta, kun mä ostin. Kun mä luulin, että mä tarvitsen niin paljon näitä, niin tuli nyt ostettua 2 ylimääräistä. Ostin 2 ylimääräistä, enkä mä sitä kolmannestakaan paljon käyttänyt, että sekin oli avattu. Ja sitä ei mennyt kuin pieni nokare siihen torttuihin. Niin ei, tuli turhaan sitten ostettua noita, kun mä en tee enempää torttuja tehnyt. Niin nyt ne sitten pilaantuu, kun mä en nyt syö pelkästään kaave sitä. Torttuhilloa naamariin tuosta saman tien niin sieltä kaavin naamariin, niin ne pilaantuu, kun ei niillä ole käyttöä. Niin mä joudun sitten heittämään ne kohta menemään, nehän ihan joudun roskiin laittamaan, kun en tee mitään torttuja. Semmosta. Mutta ei mitään sen kummempaa, niin nyt pillit pussiin ja touhuumaan näihin kuviin ja tunneilemiin. Joko olet aamukahvit keittänyt? Jos sä näkee.